Pasi-Heikki Rannisto sanoi tuossa aluksi, että koulutustilaisuudet ovat mahdollisuus ajatella toisin tai totutusta poikkeavasta näkökulmasta. Ja niinhän me on, että me varmaan kaikki lähdetään tämmöistä tilaisuuksista hakemaan jotakin virikkeitä, jotakin impulsseja omalle ajattelullemme. Ja kuvittelen, että me kaikki ollaan tästäkin tilaisuudesta ja tästä päivästä ja tästä iltapäivästä saatu virikkeitä. Ja itse ainakin koen, että tämä on ollut erittäin onnistunut, erittäin hieno tilaisuus. Puheenvuoroissa on korostunut hyvin voimallisesti ajatus kuitenkin siitä, että me tarvitaan sellaista ihmisiä arvostavaa, aitoa, toisiaan kunnioittavaa vuoropuhelua. On sitten kysymys siitä, että ammattilaisten keskinäistä vuoropuhelusta tai on kysymys sitten siitä vuorovaikutuksesta palvelua tarvitsevan asiakkaan kanssa. Minusta ei ole tilaisuuden summeeraajaksi ja johtopäätösten tekijäksi. Nostan vaan muutamia asioita, jotka hienosti tuolla viestitaulullakin ovat nousseet esille, mutta jotka ainakin itselleni jäivät mieleen ajatteluttamaan. Ja yksi mun mielestäni liittyy siihen ajatukseen, että tästä pois lähettämisen kulttuurista lähellä auttamiseen. Ja sitten toisaalta tämä ajatus, että kun toimijoilta loppuu tieto toisen tekemisestä, niin silloin fantasia alkaa toimia ja se johtaa siihen, että ammattilaisetkin ryhtyvät siilipuolustukseen. Kyllä me ymmärretään, että tietysti professioilla on erilaisia intressejä ja professiot kamppailevat keskenään, mutta se ymmärryksen lisääminen on sitten kuitenkin edellytys siihen, että se uudenlainen yhteistyö sieltä taustalta löytyy. Keski-Pohjanmaan puheenvuorossa tuli esille se, että kuinka tärkeää on se, että LAPE-toimijat hankkiutuvat yhteistyöhön sote- ja maakuntauudistuksen valmistelijoiden kanssa, järjestäjien kanssa. Ja minusta tämä on erittäin tärkeä viesti. Jostain päin maakuntia on tullut vähän sellainen havainto, että vielä tässä alkumetreillä niin sote-muutosagendit vähän ovat toimijoina tavallaan irrallaan näistä itse soten, taikka siis LAPE-muutosagentit taikka ikääntyneiden kärkihankkeen muutosagentit ovat vähän niin kuin irrallaan näistä sote-järjestelmän muutosagenteista ja alueuudistuksen toimijoista. Ja mä luulen, että tämän yhteistyön rakentamiselle on nyt hyvä hetki ja suurta tilausta. No sitten se ajatus, että tässä taisi olla Anna-Kaisa Pusan viesti, että aikuisten tulisi toimia positiivisena peilinä lapsille. Tämä on viesti myöskin ymmärtääkseni vaikkapa André Sourander ja muut psykiatrit ovat korostaneet sitä, että myöskin tämmöisillä psykososiaalisilla kokemuksilla on biologisia vaikutuksia. Ne muuttavat lapsen, ne muuttavat nuoren aivoja. Ja sitä tärkeämpi mielestäni tämä ajatus on, että minkälaiset ovat nämä vuorovaikutuksen kokemukset ja siitä, että lapset ja nuoret huomioidaan siinä hyvässäkin, se hyvä huomioidaan lasten nuorten arjessa. No edelleen sitten tämä asiakaslähtöisyys. Totta tosiaan, samaan aikaan onneksi kun me toteutamme hallituksen kärkihankkeena tätä LAPE-hanketta, niin samaan aikaan on kärkihankkeena myöskin palvelut asiakaslähtöiseksi ja sen osana sitten asiakasosallisuuden kehittäminen ja parantaminen ja siihen työkaluja, toimintamalleja arvioidaan ja kehitetään, että me saadaan niitä tuoduksi sitten uusiin sote-rakenteisiin. Sitten Marita Korhosen puheenvuorossa tuli tämä viesti, että ne diginatiivit nuoret, ehkä ne osaa näitä laitteita käyttää, mutta jossain määrin saattaa olla puutteellinen ymmärrys siitä, että miten yhteiskunta toimii.
Ja tässä varmaan voidaan peräänkuluttaa sitä kansalaiskasvatusta, mutta kansalaiskasvatusta myöskin siltä osin sitten, joka liittyy ihan ihmisten ja lasten nuorten taloustaitoihin, että tämän tyyppisissä asioille on varmaan tilaa. Sitten edelleen digitaaliset palvelutkin, nekin pitää räätälöidä tavallaan. Ja sähköisten palveluiden kehittämisessä pitää niin kuin ottaa huomioon nämä erilaisten asiakkaiden tarpeet. Ja niin kuin Maritta Korhonen totesi, että digitalisaation onnistumisen edellytys on toiminnan ja sähköisten palveluiden yhteinen kehittäminen. Näillä omaa mieltäni ajatteluutta näillä poiminnoilla, mä haluaisin vielä kerran kiittää tästä tämän päivän seminaariosuudesta. Ja huomenna on uusi päivä. Huomenna aloitetaan itse seminaari ja puheenvuorot 9:00 ja kahvia taitaa olla saatavilla 8:30 lähtien. Nyt mä toivotan teille oikein hienoa kevätiltaa ja kaikin puolin mukavaa kevättä. Kiitos.